Long time no see, my friend. Erittäin hyvää huomenta. Nyt ainakin on vähän parempi olo heti aamusta joko eilen, että en tiedä mikä eilen oli. Ja nyt on tosiaan 17. helmikuuta ja 8:03 kello. Aamupala syöty ja monsteria juon ja vähän aikaa surffailen netissä ja sitten eväitten pakkailut ja palarin teot ja muut ja ei muuta kuin tornio. Perusmeisseli. Ja nostin tosiaan tänään hiilarimäärä. Joka aterialta pikkusen ylöspäin. Mutta saa nähdä. Mulla on niinku 7 viikkoa ollut about paino jo. Tasaa 71,7. Se ei ole liikkunut siitä oikein mihinkään. Niin nyt nostin sitten, niin katsotaan mitä. Kuinka paljon alkaa paino nousemaan. Se nousee aluksi jonkun verran. Ja sitten se varmaan tippuu takas tuohon sammaan. Toivottavasti. Oi, singututta. No niin. Tänä selkäreeni ja pohket ja vattat ja... Jaa. Ei kai tässä mitään sen seksikkäämpää. Minä alan juopa se hörpin tuntuusta ja... Ja eväitten pakkailuhomma. Nyt on yksi hapankorppu joka ruualle, kun Aila oli kerennyt tekee mulle tuolla sillä vanhalla hiilarimäärällä, joka tänään nosti hiilarimäärää, niin otan yhden hapankorpun joka ruualle, niin tulee se nostettu hiilarimäärä sitten. Noin, siellä on treenin jälkeinen yhdeltä, tai vähän vaille yksi. Vähän vaille 4, vähän vaille 7 ja salaatti tuonne ja tuosta EAA ja sitten vielä otetaan täältä nämä 1, 2 ja 3. Siinä olisi se ja muuta kuin lunka kiinni ja sitten pitää tehdä kohta palahri. Reeni, palakkari, attitude. Meni maltot saatana pitkin puntari äsken. Tuli vähän vajaa skuuppi. Ja sitten mentiin. Onhan kaikki mukana. On.
Voi helikkari, että täällä on tavaraa, pitäisi jaksaa siivot. Mahot on kaikki ja kammat. No. Sitten ikkunoitten rappaa. Kulmasoutu tehty ja siinä oli viimeksi 102,5 eikö ollutkin tää tarkista. Joo. Ja nyt oli 107,5 ja sillä 35. Nyt tuntuu, että kulkee ihan hyvin. En tiedä, johtuuko siitä, nosti ruokamäärän vai mistä, mutta ei saa haittaa, antaa kulukin. Sitten ylätalia kapella vastaanottajalla. Siinä oli viimeksi 97, niin nyt ei 100 kilua siihen ja ei muuta kuin kiskomaan perkele. Niin, ylätalia tehty ja kattokaapa tuota vähänkään kulmasuotus, kun seuraavana mä ajattelin, että mä teen 36 sen, niin joku on hajottunut perille. Mennyt poikki tuohon. Viimeksi tein tuolla 33 puokilla. Ja nyt oli tosiaan tarkoitus tehdä tuolla 36, mutta se on hajalla joku rikkonut. 38 varmaan liikaa. En tiiä. Vittu, emme kyllä 34 tehdä. Tehdään tuolla 38. Katsotaan mitä sitä tulee. Iso kyrkiä menemään. Thank you.
niin, reeni pulukasa ja syömässä olen ja nyt oli kyllä hyvät treenit ja olokin on ihan hyvää ja en tiedä, mä aamulla nostin sitä hiilarimäärää, niin johtuisiko siitä sitten. Tuntuu kyllä hyvältä semmoista energiseltä oloa. Näin se on. Mutta ei tässä kerkiä hirveänä jaarittelee. Varttia oli yksi tosiaan kello ja yhdeltä tuli asiakas, niin kiitän sen nuo huiviin ja lähden työhommiin, niin ollaanpa kuulolla. Ei muuta kuin kämpille päin. Niin, hyvää päivää. Tai iltahan se jo onko. Martti yli 8 kello ja lähi posottelemaan nyt Torniosta yli Torniota kohtaan. Tästä on semmonen 60 kilsaa. Minun kaunis, raskaana oleva tyttöystäväni on siellä. Ja sitten on siellä yhden yön ja huomenna ajelen 18 töihin. Ja teen työt siinä ja perjantai-aamuna sitten julkaisen tämän videon. Toivottavasti näkyy jotakin, täällä on aika pimeää vissiin. On tuossa kuitenkin katuvalot vielä. Ja kaikin puolin hyvää reeni oli tänään ja hyvää päivä muutenkin. Energia oli hyvin. En tiedä johtuiko siitä, kun nosti ruokamäärää vai mistä. Mutta hyvä, että on niin kuin hyvää päivää. Että minusta elämä on liian lyhyt siihen, että olisi jotenkin joka päivä jotenkin semmoinen huono fiilis, että pitäisi pyrkiä siihen, että aina kaivaisi joka päivä jostakin hyvää. Ja minusta aina kun me aamulla herätäänkin, niin pitäisi olla semmoinen tunne, että se herääminen on vittumaista, että se on mukava nousta sängystä ylös. Niin kuin esimerkiksi mulla henkilökohtaisesti niinkin pieni asia, kun mä aamulla herään ja 8 soi kello ja siinä rauhassa käyn vessassa ja hyppään puntarille ja katon paljon aamupainoja. Sitten menen alakertaan ja teen puurot ja proteiinit ja valakuaiset ja vaan syömään aamupalaa ja siinä kuppi kahvia tai vaikka Monsteria. Ja niin mulla on sen takia jo mukava aamulla herätä, kun saa aamupalaa ja kaikki. Joku ei saa edes aamupallaa ja joillakin ei ole edes kotia. Ja niin pitäisi ajatella sitä, että mitä on ja on kuitenkin terve ja se terveys on kuitenkin semmoinen, mitä ei edes rahalla saa. Ja monesti ajattelee sitä, että kun meillä on huono päivä, niin voisi ajatella jotakin koditonta. Näkee nälkää jossakin tuolla, niin siihen nähden meillä on kyllä kaikki hyvin. Että pitäisi yrittää aina jostakin jotakin hyvää löytää. Ja tosiaan niin jos teilläkin on useasti jotenkin huono fiilis tai jotakin, niin kannattaa vähän miettiä mistä se voisi johtua se huono fiilis, että mulle tulee ainakin tosi hyvä fiilis siitä, kun mä saan reenata ja mulla on kaunis vaimo, tai ei vaimo ainakaan vielä, tyttöystävä, meille tulee lapsi ja meillä on oma koti ja treenit kulkee hyvin ja minä syön terveellisesti. Ja niin silloin kun ajattelee, niin kaikki on kyllä tosi hyvin. Menipä kliseiseksi tämä homma. Huomaa, että on vähän energia. Ei se mitään. Puhutaan välillä henkeviä. Mutta ei se mitään. Mä lähden ajeleen tai jatkan tätä ajelua, ettei tule kolareita tai mitään. Niin laitan kameran pois. Toivottavasti tykkäätte taas videosta. Kiitos vielä tuhannesti hyvistä palautteista ja mukava ollut kuulla hyvää palautetta ja lukea. Ja toivotan teille kaikillekin hyviä reenejä ja kaikkea muuta. Ja nyt mä lähden jatkaa ajamista. Tuossa onkin yli Tornio, 42 kilsaa vielä. Niin. Huomenna ja Ylitorneolta töihin. On työpäivä, illalla leikkelen tämän videon, niin se on niinku perjantai-aamuna teille sitten YouTubessa. Pahoittelu, kun menee vähän pitempään, mutta näin se menee välillä. Ja
Ja sitten lauantaina seuraava reeni, rintahapa. Niin lauantaina kuvailee sitten taas, niin se on teillä sitten niin sunnuntai aamuna nähtävänä. Niin ei siinä, palataan sunnuntai aamuna. Se on seuraavan kertaan ja hyviä öitä. Moro!